No joo, kuvataan tässä bällia odotellessa Bono in the back. Emon anaali. Mä käytän tätä sellaisiin suoriin väylädriveihin, että vähän kuluneempi, niin tämä on aika ajaa asiassa. Sitten täällä on vähän vakaampaa osastoa, Jemon vakaampi anaali. Tätä mä käytän sellaiseen, että tarvii varman loppufeidin pitkiin driveihin. Täällä on sitten tää maankuulu keskisen distanssipannu, kun haetaan oikein kunnon linjoja ja pitkälle. Täällä on sitten DD3, se on ehkä napsun vakaampi, mutta kyllä sekin flippaa kovaa vastatuuleen. No täällä on Terni, täällä mä avaan yleensä Evijärven väylä kutoset. Täällä on sitten suoraa midaria. Paul McBetti, että flippaaminen on taattu. No täällä on oikein Fore-tykki pallista Pro. Täällä on keskisen käntsi. Semmosiin 50-70 metrin Foreneppiläheihin käytän paljon. Ja jos on vastatuuli, niin heitän myös. Tätä ei paljon tuulet kiinnosta. Täällä on perseauki kolmonen, sopii meikäläiselle. Ja perseauki ykkönen. Ja tätä mä käytän putteihin. Ja joskus pedon kasilla huvikseni pitää laittaa senseitä milliin. Täällä on sitten saintia suoriin pitkiin liidätyksiin. Täällä uusinta uutta FDC-laini, herkkumuovi 7601 arvot. Tää on oikein todella hyvä.